Huomenta, oppilaat! Huomenna kohtaamme Crystal Prep Academyn ystävyyskisoissa. Eikös kisoissa ole kyse ystävyydestä? On vaikeaa ystävystyä, jos toinen on kaikessa parempi. Tällä kertaa kaikki menee eri tavalla. Noin niin kuin lievästi sanoen. On turha teidän yrittää, meitä väistäkää vaan, ette voineetkaan meitä horjuttaa. Hei, olen Twilight. Tiedän, olet meidän kaverin näköinen, joka on myös Twilight. Tuota ei välttämättä heti ymmärrä. En voi uskoa, että meidän Twilight käy Crystal Preppiä. Ai, että Twilight kilpailee meitä vastaan. Olette surkeita. Ette pärjätä voi, na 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 na. Hurraa, wonderful. Ette pärjätä voi, na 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 na. Hurraa, Shadow Balls. Laulujen ja puvunvaihtojen aikana sattuu outoja juttuja. Se liittyy jotenkin tuohon Twilightiin. Ei oikein näytä taikatyypiltä. Ei tässä mitään hätää. Apua! Voiton me